oon menossa mun ekalle ajotunnille. Tuu tsiigaan, miten tää tulee menemään. Mä oon Antin autokoulussa ja tää on tosi helppoa, sillä mun ei tarvi itse lähteä mihinkään, vaan ajo-ope tulee hakemaan mut tästä lähimmältä ajotuntipysäkiltä. Lähdetään kokeilemaan, miten toi mäkilähtö onnistuu. Okei. Nyt olisi tärkeää, että toi auto ei lähde valu alaspäin. Tehdään mäkilähtö ihan jarrulla siis. Eli kytkin ja jarrupohjaa. Yes. Sä voit päästää sitä kytkintä vähän ylöspäin ja samalla sä siirrät jalan kaasulle. Oi. Yes. Mä en oikein ymmärrä tätä, että miten tää menee. Eli ei käytetä tosiaan käsijarrua, mikä pitää löytää kytkimen vetokohta, eli sama asetuntuma. Joo. Se kytki alkaa vähän niinku tärisee, jalka pysyy niinku paikalla, sit sä luovut siitä jarrusta ja sä nostat millin kytkintä ja samalla sä annat kaasua. Eli aina rauhassa, se on niinku kaikista tärkein asia, että sä oot niinku rauhassa, Yes. koska muuten se stökää. Kato, mä onnistuin. Ai että mua jännitti toi mäkilähtö. Mutta siis noi ajo-open vinkit oli kyllä ihan älyttömän hyviä. Kannattaa pitää vaan pää kylmänä, eikä lähteä panikoimaan niin kuin mä ekalla kerralla tein.